häviää ja pääsee vetämään 15 minuutin esityksen livenä Viking Expressillä. Come on! Come on! Come on! Come on! Se on susikana, mun äiti tekee sitä paljon. Viimeinen jakso roadtrip tuotantokautta numero 2 ja Pärnuussa ollaan Viron kesäpääkaupunki. White Beach Golf Club ainoa kenttäalueella ja on kuullut paljon hyvää paikasta. Nyt lähdetään tästä pikkuhiljaa toteuttamaan viimeistä jaksoa. Alkaako ole puhuis haikea olo? Vähän itkettää jopa, mutta tämä kenttä on ihan makeen näköinen tässä oikein. Vettä näyttää olevan paljon, aika tasainen. Tasainen, juu, kyllä. Hanna, millaista 10 jaksoa sulla on ollut? Vieläkö kestät meitä? Ihan mahtavaa. Ihan mahtavaa, aivan mahtavaa. Täällä on muuten aivan sairaan makea tää puistokuja niinku kentälle. Ihan niinku top 10 maailmassa varmaan. Tästä isoa hienoa puuta ja eeppinen varjonäkymä. Masa tykkäs ottaa vähän tuollaista timelapsia tästä. Kyllä. Mut me aletaan pikkuhiljaa siirtymään ihan oikeisiin osioihin tässä viimeisessä jaksossa. Meillä tulee suomalainen Hannu vieraaksi, joka on täällä viettänyt viimeisiä kesiä ja virolainen vaimo tuonut aikanaan tänne Pärnuuhun. Katsotaan, miten Hannu saa tsipata ja sitten lähdetään katsomaan, mitä kaikkea muuta hauskaa viimeistä jaksot saada aikaa. Chin chin. Mä oon nyt aivan vinkkelistä. Se ei oo epänormaali. Hannu Aario, tervetuloa Roadtrip-ohjelmaan ja Misuno Challengeen pääset. Elikkä meillä on vähän chippailua ja samalla saat kertoa meille vähän Pärnuusta. Kerrotko sä eka vähän, mitä miehiä sä oot? Sulla on ilmeisesti kesäpaikka tai Pärnuussa täällä vielä? On tällä hetkellä. Mä rakennan tuonne 7 minuutin päähän kesämökkiä. Siellä on sitten kerrostalokämppäkin, missä se mökin rakennuksen asutaan ja niin poispäin. Niin. Nyt on vähän jännittävät fiilikset. Tuotantokauden viimeinen Misuno Challenge lähtee käyntiin. 15 pistettä on pohjat vieläkin. Sen on tehnyt Yyterissä jääpalloilija. Kerrankin oli muuten esteestä jotain hyötyä puhissa. Näihin ei kukaan ennen osunut. Tämän kun vanha pro näkee, niin sitten kyllä antaa mulle satikutia. No nyt toi on aika hyvän näköinen. Se on 3 pisteen suoritus. Nyt on vähän kova. Rauhallinen liikkeellähtö, se on ihan fiksu juttu. Pysyy greenillä. Pysyy se nyt greenillä. Eli 5 pistettä tästä. Tää ei oo 3 metrin sisällä nähnykään. Mikä on tää White Beach kenttäkin on sulle varmaan melko tuttu, kun täällä on pelaillu. Niin se mitä meillä tuli eka kun tultiin paikalle, niin pieni klubi täällä on, muuten puitteet tuntuu olevan kunnossa. Mitä tästä kentästä jäisi kerrottavaa? No siis mun mielestä nämä oheissysteemit, eli niinku harjoittelualueet on täällä niinku ihan älyttömän hyvät. Jos sä katot, niinku me ollaan tällä hetkellä pitsigreenillä, niin tämähän niin käy moneen paikkaan jo ihan täysin puttiharjoittelua. Et lähipelisysteemit on kunnossa. Et kenttä on niin kuin lähtenyt siitä liikkeelle, että ensin peliasiat kuntoon ja sen jälkeen ruvetaan miettimään sitten näitä klubitaloja. Et klubitalo on suunnitteilla tähän itse asiassa, miten nyt sanoisi, heti meidän selän taakse. Tuohon lipulle luonnollisesti. No, saanko noista mitään lisäbojoja, jos mä saan tuonne? Jos laitat sisään jompaa kumpaa, niin lupaa 5 pistettä siitä. Ihan okay. Näin, niin hyvä kaveri palveluksena. Oho, siellä luvat jotain ekstra pisteitä, niin Tyry on nyt ihan hullaantunut tästä, kun on viimeinen jakso ja se pääsee kohta lomalle. Nyt ei tullut mitään. Nyt ei vielä tullut pisteitä. Se on lähellä toista greeniä. No sit me saatiin jo hyvä lyönti. Se on 3 metrin sisällä, eikö se ole? On. No 3 pistettä bunkkerissa, 8 pistettä. Ihan ei hävetä. Ei ihan ei tarvi hävetä, toi oli ihan normaali pistemäärä, se vaan vähän erilaisella tavalla. Onko tää perheille, pariskunnille vai nuorille? Mikä? Kyllä mä voisin lähteä niinku ihan kaikille. Että oli se ikäluokka mikä hyvänsä, siitä lähtee kun yksin saa matkustaa, niin täällä löytyy kaikille jotain. Okay. Että sen niinku tän sporttielämän lisäksi, niin Eestistä kyllä pitää mainita niin kuin kulttuuri, teatteri ja tämmöiset tapahtumat on niin kuin ihan ykkösjuttu. Et teattereita
on niinku kesälläkin auki, mikä on niinku aika poikkeuksellista. Ja sinne niin vaan palloa. Se on nyt tällä hetkellä 8 pistettä kasassa. Oho, yritit heti naisiin osua siellä. Joo. Pelimies. Kassin kautta. Pysyn se greenillä. Eiks pysy greenillä? Pysy helposti. 1.9. Erki 0 ei saa hävitä. 3 pistettä riittäisi Erkin voittoon. Oi, se varma. Taisi mennä, mutta olkoon olympiavoittaja. Se ei ole häpeä. Nyt on muuten aika... Tää oli se, mitä piti heti aluksi tehdä. Onks se reiässä? Mene! Ja välistä! No mut hei, hyvä lyönti ainakin viimeisen. Hannu, noin, kiitoksia. Kiitos. Viimeisen vieraan kunniaksi. No, sä saat ne tiit itsellesi. Sä saat sen maila itsellesi, sä saat meidän Mizuno bagin. Wow. Siitä, että oot ollut meille hyvin avuliaisia. Mä aina käyttöön. Juuri näin. Hei, kaikkia hyvää loppukesää. Laita se sinne. Me vähän laittaa löylyä sinne uuteen kämppään. No, mutta mä kävin just hakemassa noita saunakamoja, koska sen bykaaminen on vielä kesken, niin tämähän on loistavaa. Joo. Ja siitä voit vetää järvelle palloa, jos sun on järvi. Kyllä. Vedä ekopalloja. Hei, näihin puheisiin, näihin tunneihin. Me lähdetään tästä seuraavaan paikkaan kohti. Kiitos. Pärnun keskustasta noin 15 minuutin ajomatkan päässä sijaitseva White Beach Golf on Kosti Kurosen luomus. Vuonna 2005 kokonaisuudessaan auennut kenttä tarjoaa pelaajalle erittäin selkeän 18-reikäisen golf-elämyksen. White Beach Golfissa peliä vaikeuttavat useat vesiesteet, mutta väylät ovat tasaisia, viheriöt loistavassa kunnossa ja se antaa loistavat mahdollisuudet upean golf-elämykseen ja hyvän tuloksen tekemiseen. Klubitalo on toistaiseksi vaatimaton, mutta lähivuosina on valmistumassa uusi hulppea kokonaisuus, joka palvelee pelaajia myös kierrosten jälkeen. Majoittumiseen suosittelemme erittäin eleganttia Victoria Hotellia. Victoria sijaitsee aivan Pärnun keskustassa ja siitä on noin 15 minuuttia White Beach Golfin kentällä. Tuotantokauden viimeisen puhistelenssin aikaa me lähdettiin täällä pelaa keskiviikko kisaa väylät on 14. Me pelattiin 5 ensimmäistä reikää silleen, että me otettiin pieni alkupanos Niken kanssa siihen. Ja meidän päivän pelimuotohan on road trip spesiaali. Eilen pelattiin mulliganeilla. Tänään meillä on reverse mulliganit, eli kaveri saa päättää, milloin toinen uusii lyöntinsä. Mä voitin alkubetsit, mulla on 4 kertaa mahdollisuus päättää Niken lyönti ja Nikellä on 3 kertaa mahdollisuus ja mun lyönti. Eli jos luet hyvän, niin mä laitan sitä uusimaan sen ja päinvastoin. Pelimuoto, tai itse asiassa panos, on tänään aivan spektaakkelimainen, koska pääyhteistyökumppani Vikingilla on laittu sellaisen panoksen pöytään, että häviää ja pääsee vetämään 15 minuutin esityksen livenä Viking Expressillä. Joten siinä voi olla stand-upia laulua, mitä ikinä saakaan vihdettyä perjantai-illan paluu yleisöä sieltä Tallinnan laivalle. Että kova panos, en halua sitä välttämättä tehdä, mutta kova kisa luvassa palloa ilmaa. Tekis hirveesti meillä laittaa uusimman, mutta en laita. Hieno vetä. No en laita uusimaa. Onks siellä vesiestä? On mut. Hui! Onks tuolla, mikä näkyy? Mut sehän on hirveen kiva. Par! Ei vitsi, tää on mielenkiintoista. Milloin näitä rupeaa käyttämään? Kumpi käyttää se ensin? Tarkka. Se on kummu yli. Sä voit laittaa mut uusimman sen lyhyen, jos sä haluat. Uusiks.
Ui, oli järkevä. Sulle kutonen ja mulle vita. Huijaa! Mulla on aika ylmiä laittaa uusimaan, kun nyt on ehkä se aika, kun heitetään jäähyvää sitten tälle tuotokaudelle. Ja... Jotenkin ei viitti löydä hyvää lyöntiä, kun tietää, että jos lyö hyvän, niin sit se niinku poistetaan. Nyt laitetaan muuten uusimman. Mut ei oma divo, jos on omassa divotissa uuden. Laitaanko vielä kerran? Siellä niinku et kolmas kerta todennä vai? Joo, en mä sua enää laita uudestaan lyö. Etkö? Jos ei reikää. Tästä reikää. Laitaanko vielä kerran? Joo, melkoisia lyöntejä Nikeltä. Kaksi joutui käyttää, että päästiin tohon niinku 5 metriin. Pois kiitos vaan. Hyviä vetoja. Kiitos. Tää on niin vaikea, se on iso penki. No vedä kerran uudestaan. No toimi tällä kertaa. Ota pois. Elikkä sulla on yksi ja... Ei, sulla on kaksi, mulla on yksi jälleen. No. Mennään ulos. Roppasin. Okay. Niin, tätä myös tarkoittaa. Come on! Laita se sisään, laittaa sisään! Tekee maalin! Sinne laittaa! Ime sitä ja ota sitä ja selkäranka muka katkennu. Bullshit! Puujaa! Mulla on aika ylmää laittaa uusimaan, kun nyt on mettä. Ket? No niin. Ei tarvi uusi. Mene sit. Roadtrip puhistelensien viimeinen reikä lähdössä käyntiin. Tilanne on yhtä kutkuttava kuin aina. Moi kaksi lyötiin häviölle, joten tää alkoi olla aika selvä peli. Mut ei se mitään. Kaikki hyvä loppu aikana, niin myös puhistelensi. Nyt ihanaa, että laitetaan ihanaa vetoa. Ai että, tuo oli muuten oikeesti aika hieno. Hyvä. Ihan samanlainen. Kyllä. Kato, sai vielä vedettyä aika paljon leftiä kyllä. Se on siinä. Onnittelut voitosta. Kiitoksia. Mä oon erittäin tyytyväinen, että sä pääset vetämään. Kyllä. 15 yli 6.
perjantai-iltana. Nähdään siellä. Iltalaiva. Mä lupaan olla katsomassa. Mennään välissä katsomaan ohjeisaktiviteetteja ja kaikkea muuta syömistä. Tää on ollut huikea puhistelens vuosi. Me ollaan pelattu tosi hyvin. Kyllä, sä oot ollut tosi älyttä välillä. Niin, no mutta oot säkin ollut. White Beach Golf Clubilla niin on vielä vanha klubitalo ja uutta ei ole tullut, joten sieltä ei varsinaista keittiöä löydy, joten meidät tuotiin syömään annosta tänne Villa Antropoviin. Erittäin vanha, hieno hotelli ja historiaa erittäinkin sitäkin paljon enemmän. Nyt saatiin alkuun tässä vähän tästä salaattikyhäelmät. Mulla on Caesar-salaatti, teillä on jotain lohi ja jonkunnäköinen leipä tuolta alta. Mm. Lohileipä tää varmaan on, niinku, tai lohisalaattileipä. Lohisalaattileipä. Eli lähdetään tästä rakentamaan eteenpäin. Tästä alkaa tulla pikkuhiljaa vähän annoksia pöytään ja lopuksi annetaan arvosanaa. Salaatit oli noin 3-5 euron välistä, joten hintataso tuntuu olevan niin kohdalla. Kyllä. Enjoy. Rähällinen lohileipä. Vähän pieni vaan tämmösen niinku aikuisen miehen maku. Et ehkä mikään niinku tajunnan räjäyttäjä oo kyllä. Hyvät naiset ja herrat. Viimeinen roachipannos on pöydässä. 3 eri asetelmaa. Porsasta, lohta ja kanaa. Kot! Elikkä lähdetään arvostelemaan. Hyvän näköinen setti, aika iso. Hinnat 10 ja 13 euron välillä. Joo, tämähän on raaka. En osaa sanoa. Se on raaka. Lähdetään nyt siitä liikkeelle. Siis sehän on ihan konkreettisesti medium. Se on susikanaa, mun äiti tekee sitä paljon. Ei mitään. Nää perunathan on varmaan ihan hyviä. Siis se oli jokin näin. On se, joo. Ehkä vähän. En mä rupeen raakaa kanaa syömään. Oon sekaisin. Perunat. Se on muuten oikeesti aika neuvosteli huono. Että jos tietää, että me kuvataan tätä johonkin ohjelmaan. Ne tekee mulle raan kanan. Joo, selvästi. Jälkiruoka ja alkuruoka oli ihan niinku ok, sanotaan, että siinä näissä kummassakin oltiin menossa 7-8 pisteytys perusluokkaa, mutta jos kana on raakaa, kun se tuodaan vielä nyt kumminkin rehellisiin jollain siinä mielessä, että se tuodaan jollekin ryhmälle, joka tekee TV-ohjelmaa, niin siis 4 saman tien. Huono. Mun täytyy mennä aika lailla samoihin pisteisiin. Mä mietin 4 tai 5 välistä. Se lohi ei ollut mikään niinku kummonen mielestäni, niin mäkin teen parempaa lohta. Mä annan nyt 5, kun sulla on. Mä annan 5 niistä mausteista siitä lohen päälle. No siis tää alkuruoka oli ihan ok. Jälkiruokahan näyttää periaatteessa ihan hyvältä, mutta kun tää maistaa, niin tää on suoraan jostain kaupan pussista tungettu tää lautaselle. Hienon näköisesti, ei siinä mitään. Mutta alkuruoka vähän mitään sanoa, mutta ihan ok Caesar-salaatti. Pääruoka, okei, varmaan tunnelma laimeni myös puhiksen kanasta ja sitä alkoi epäillä omaakin safkaansa. Ja se oli kyllä vähän se epämääräinen possu. En pystynyt oikeasti syömään. Saattaa olla mentaalibreikki. 5+. Aivan siis. Toivottavasti tämä ravintola saa uuden ilmeen, mutta se täytyy vielä sanoa, että tämä ei tosiaan ole klubiravintola. Vaan tämä lähellä oleva hotelli. Ja White Beach on tulossa uusi klubitalo. Mä toivon, että hommaa sinne ihan niin kuin oikein kokea, joka tekee hyvää safkaa. Tää ei ollut nyt niinku sitä, mitä voisi kenellekään suositella. Joo, ei todellakaan. En tulisi uudestaan syömään. En mäkään. Let's go back to that little place where we used to. Pärnun ranta oheisaktiviteettina tänään. Valitettavasti on tullut vähän huono ilma. Tuulinen ja näyttää sadepilvetkin tulevan tuolta ihan kohta puolin, mutta anyways, täällä on hirveän määrä kaikkea, mitä voi tehdä. On wakeboardia, surffausta, on pomppulinnaa, polkuautoa. Beachvolley, beachfoodista. Kaikkea, mitä voi oikeastaan rannalla tehdä. Ei ole sellaista, mitä ei voisi tehdä, ehkä jos lähdetään niin päin rakentaa sitä. Mutta nyt on ehkä se aika, kun heitetään jäähyvää tälle tuotokaudelle ja odotetaan seuraavaa. Nyt saa itkeä, jos haluaa. Mutta pari positiivista asiaa reissusta ja lähdetään purkamaan sitä. 11 jaksoa on tullut tehty, 4-7 Suomessa. Nähty paljon, kilometrejä tullut aika paljon ja jonkin verran riidelty ja jonkin verran naurettukin yhdessä. Mutta Hanna, 2 positiivista asiaa, mitä sulle jäi mieleen? Siis esimerkiksi tämä näkötornin laskeutuminen, sehän oli ihan huimaa. Se oli todella jännittävä kokemus, mutta
lopputulemana, niin... Olit maassa. Olin maassa ja siis monta päivää ihan euforisena. Euforisessa mielentilassa. Ja sitten vielä lähimpänä niin tämä katapultti, mikä oli edellisessä jaksossa. Puhissa. Se oli kans. Kentistä täytyy sanoa sen verran, että Kalajoki oli varmaan niinku suurin positiivinen yllättäjä. Koko se mesta. Siinä kaikki se, niinku, mitä siellä voi tehdä, ja kenttä oli ihan virheettömässä kunnossa. Varasti meikäläiseltä. Joo, no niin, hyvä. Hyvä, että sä oot viimeisenä. Ja no, mun täytyy ehkä vähän kompata, Hanna. Ne toheisaktiviteet oli niinku positiivinen yllätys. Erittäinkin suuresti, varsinkin viime vuoteen verrattuna. Mun mielestä oli niinku se, että se nosti profiilia. Kyllä. Mun kaksi positiivista asiaa. En tiedä, onko positiivinen asia, mutta se, että mä oon päässyt kohtaamaan monia mun pelkoja. Tää reissu. Korkeita paikkoja on ollut. Pitkiä uinteja. Se pitkä uinti siellä Paltamossa oli sellainen ihan niinku järkyttävä kokemus. Mutta mä selvisin siitä. No ei mieltä niitä fobioita enempää. Toinen positiivinen asia, mä halusin sanoa Kalajoki kaikin puolin. Todella viihtyisä paikka, todella viihtyisä meininki. Mut sitten mä otan villin kortin. Viurulla golfin Markus Blom. Esiintyjä henkeä ja vereä. Siis, mahtava mies. Mahtava mies, älä sä puhu siitä yhtään sen enempää. Mutta kaikin puolin sanotaan se, että siellä oli se meininki. Se palvelu oli henkilökohtaisesti. Meillä oli tosi hauskat kaksi päivää. En tiedä, tuliko siitä hyvä jakso, mutta... Jotta päästään seuraavaan osioon, joka nyt on. Nyt ollaan ihan loppusuorilla, eli seuraavaksi päät katsomaan, että mihin mä oon piilottanut pallon. Ja sen jälkeen mennään katsomaan laivalle, että millainen on Tyry-show. Sitä odotellessa. Spektakkeli henkeä ja vereä. Jäljellä on enää tuotantokauden viimeinen pallon piilotus. Se tehdään tässä kuvassa näkyvälle paikalle. Ollaan sillan vieressä, heitetään pallo tänne sillan alle mukavasti. Ja tosiaan Golfcoat Oy tarjoaa pallon löytäjille 100 tiitä tusinan palloja omilla painotuksilla, ja vaikkei tätä kukaan löydäkään, niin ei se hätää, koska pallo maatuu luontoon ekologisesti. Numeromme on nimeltään Nikke! Mulle osui elämän ensimmäinen stand-up-komiikka keikka. Ootteko valmiita? Ei näytä olevan yleisö ihan vielä fiiliksissä. Siinä 10 vuotta ajattelin, että tää on tosi hyvä. Mä oon helvetin hyvä vetämään vähän moonwalkia ja mutsi katto ylpeänä siellä. Siellä se vetää taas kuudetta kertaa sen minuutin sisällä. Ja... No se on vielä videolla, mä oon sitä siikonut joka joulu. En missään nimessä tietenkään omasta tahdostani. Yhdet isot respect mä haluan antaa meidän äänimiehelle, joka on siellä takana kuvaamassa. Antakaa Masalle tässä vaiheessa ihan pienet aplodit, jos lähtee. Se on tosi ahkera koko reissu. Masa oli tänään Tallinnassa ostamassa sen tyttöystävät tuliaisia. Ja mä otin siihen ihmettä, että kyseltiin vähän, mitä sä ostitko jotain kivaa kaunista kuin korun tai vastaava, niin mä ostin housut. Onko kukaan ostanut ikinä tyttöystävälle housuja? Siellä näkyy yksi, miten se meni. Ei mennyt hyvin. Mä mietin, että jos sä ostat liian isot, niin aina se, että onks mä noin läski sun mielestä? Sä et voi ostaa mitään tuo, ostakaa käsilaukku. Tai sitten joku koru, joka on tosi kallis, se voi viedä se sitten toinen panttilainaamoon saada rahat takaisin. Ja nyt kiitos teille kaikille, erittäin hyvää laivamatkaa ja näkemiin. Hyvä tosi edelleen, otetaan isot aplodit, tupla-aplodit. Hän olisi Nikke! Ei mun stand-up-koomikkoa tuu, mutta tulipaa kokeiltua. Kello 18.30, eli ihan nyt oliko? Oli oikeesti yllättävää. Kun Espanjille nousee meidän bilebändimme Iiris. Siihen asti hyvin.